Hyvää huomenta, pelipäivä. Ja pelipäivän aamupalana on nyt Roopen bravuuri. Joo, mä eilen kävin vähän reissaamassa itekseni taas. Ja kävin semmoisen paikallisen night marketin. Tuossa on tosiaan banaan, sitten ei tos selleri, mutta jotain vihreät ja rehua, sitten juustoa. Ja siinä varmaan se kananmuna on hyvää. It's stiff. Syökään kisee tätä, jos tuossa vähentää vihreät. Ei välttämättä. No, lähdetään tästä. Jätetään sille pari. Joo. Cheers. Siis tämmönen omelette. Kyllä täällä jalka kulkee. Tää on musta niinku todella hyvä. Oh. Täällä tuli semmonen iso laatikollinen. Siinä on niinku 3 kertaa enemmän, mitä tuossa lautasella. Eli niin. Ja se maksaa 38 paikallista rahaa. Eli ei mitään. Eli vähän reilu 2 euroa. Se oli niinku oikeesti yhden aterian kokoinen. Ison aterian kokoinen. Oliks siis semmonen, että joku teki siellä niinku kadun vieressä? Joo. Silloin semmonen teki matkas munat ja sen jälkeen se laittoi ne silleen. Se heitti siihen pannulle sitä settiä päälle ja teki pari kerroksia sen siitä ja frittasi sen. Ja siis kipeä ja hyvä. Buzzin. Sisosti. Joo. Tänään meillä on vähän erilainen peli, koska normaalistihan jalkapallo on, niin kuin moni tietää, 11-11, mutta tänään me pelataan ilmeisesti 7-7 tai 8-8 vähän pienemmällä kentällä jotain venäläistä joukkuet vastaan. Siitä tulee varmasti hauskaa. Tervetuloa matkalle. Ja totta kai, kun on pelipäivä, niin ajetaan parta ja leikataan tukka. Mitäs muutenkaan? Pikku se pistorasia, mennään tällä. Ja joo, mulla ei sinänsä ole mitään hajua, mitä mä teen, mutta välillä tukka menee vähän paksuksi, niin näillä se kevenee, kun tarpeeksi kauan saksailee. Joo. Jos siellä on partureeni, niin nähdään 3 viikon päästä. Jahas, pelipäivän pastan paikka. Mitäs Kisella miettii tätä päivän pelistä? Tänään tulee kivaa peli, kun tarvii pelata vaan tunnin. Ja nyt kun meillä on se vähän pienempi kenttä, niin se on varmaan aika hauska. Musta, että se on kiva vaihtelu, vähän tommonen pentsaa. Ja venäläisiä vastaan. En oo pelannut venäläisiä vastaan ihan hetkeen. Jep, tulee aika sairas. Nyt kun me vähän kaikki palettiin tossa noin joku 3 päivää, sit me aletaan pikkuhiljaa vähän kuoriutumaan jostain paikoista, mutta ei oo hirveen huolestuttava tilanne vielä, paitsi Artur. Mä voin näyttää Artur naaman tossa jossain kohtaa, se on ihan liskona, vaihtuu kaikki. Mut joo, lähdetään tästä ajelemaan. En tiedä tuleeko kohtariklippi, kun GoPro ei oo, mä selitän pian meidän GoPron kohtalosta. Joo, mennään pastalle. Ja sit mennään, pidetään meidän visa, niin näette miten visapidennys toimii valilla. Yes, moro. Tähän on tämmönen feikki ajoklippi. Hello. Tässä kyllä vähän kuuluu musiikki, niin mä selitän meidän GoPro-kriisin ruoan jälkeen. Ja niin, sen takia tässä kuvaillaan puhelimella ja sen takia eilen ei tullut video. Tai nyt kun te katsotaan, niin edellispäivän. Yes. Pelipäivän pasta ja... Ei saa. Ei näytäis nyt pahalta. No kuva pelon. Eikö tosta? On hyvä rusketus. Arttu ruskettu vähän delfiini ajelulla. Se on semmoista. Noniin, onko hyvä? Kuumaa. On ihan hyvä, mutta kuumaa. Tänään saadaan hyvä rumpuryhmä peliin. Täällä on Arttu tulospeli ja Roope tulospeli ja Dodi on tulospeli. Ja ehkä pari tyttöä, mitä Arttu on hommannut sinne katsomaan. Katsotaan. Arttu on rissannut pari. Pari tuli katsomaan. Pelipäivän safka vedetty, oli hyvä olla valmiita. Nyt mennään viisumia pidentämään, tämmösiä viisumia, mikä tää on. Mä vitsi tässä auto, mä selitän pian. Mut mennään hakemaan viisumille jatkoon, että saadaan olla täällä vielä loppuun vasta. Hello. We would like to extend our visa. Oh yeah, we have a flight back on 19th of February. Mennään kotiin, mä selitän siinä. Nyt tää meni vähän vaikeeks tää homma. Mä selitän paremmin kotona. Pitää vähän jäsenellä ajatuksia. Joo.
Elikkä meillä on nyt pieni probleema. Me siis ollaan... Otas nyt ja katsotaan urheilijuomaan jaksaa tämän. Laat maahan, mutta nyt tää paniikki. Tää on pieni murhe tällä hetkellä meillä. Elikkä homman nimi on se, että me oltiin tutustuttu jo, kyselty vähän tutuilta, ketä on tehnyt ton saman jutun ennenkin. Tuo urheilujoma aika Smirnoffiasta. Juu, tää urheilujoma. Että se maksaa 800 tonnia paikallista rahaa, mikä on jotain 450 tarkistus. No 50 euroa, mikä jos niinku paha, että me saadaan olla. Me loppuu viisumin 8. päivä, mutta meidän pitää olla 19. päivää asti, niin se olisi ollut niinku 50 se jatko 30 päivää. Mutta koska, nyt selvisi, koska me ollaan Suomessa saatu toi pidennetty viisumi 60 päivää, niin sen pidentäminen uudestaan maksaisi 175 euroa vai? Eli me maksettaisiin 11 päivästä lisää 175 euroa per henkilö, eli 350. Niin se on aika tyyris, mutta samalla meillä on pelejä sille, että me ei niin paljon jaksaisi vaihtaa maatakaan, ja kuitenkin lennot toiseen maahankin maksaa jonkin verran, mutta voi olla, että nyt meidän tarvii käydä jossain toisessa maassa kääntymässä, koska se on vähän halvempaa, ja sitten samalla näkee mun toisenkin maa. Mut mikä se maa on, niin pitää nyt vähän tutkia lentoa. Mut sanotaanko, että tää oli nyt ehkä pieni tämmönen step back. Nyt on ollut pari tämmöstä step backia, koska syy miksi me kuvataan nyt siis puhelimella. Ja itse asiassa tossa nyt sitten ennen eilistä videoa, niin kahteen päivään ei tullut videoon, niin syy on se, että me olin tulossa sieltä pohjoisesta etelään, niin GoPro oli jäänyt autoon, mut me kun me lähdettiin autosta, me tarkastettiin auto kokonaan. Sitten Dodi oli siis vuokrannut sen auton meitä varten, että se pääsee heittämään tänne etelään. Kiitos siitä, Dodi. Niin se oli vuokrannut sen auton, niin Dodi oli palauttanut sen auton yöllä, kun se oli ollut kotona. Niin se oli kattonut sen auton kerran läpi. Sitten se auton vuokra oli kattonut sen auton läpi. Niin se oli sillä, että ei ollut löytynyt GoProta. Sitten me oltiin käyty tää koko meidän kämppä niin kuin ihan täysin läpi. Ei löytynyt mistään GoProta, niin sitten me luovutettiin jo vähän niin GoProa suhteen. Mutta sitten Dodi oli kerran vielä soittanut sille auto-omistajalle, että voiko se niin katsoa kunnolla kaikki, niin se oli löytynyt jostain lattialta. Ja tänään kun meillä on peli, niin pyydettiin, että jos Dodi voi tulla katsoa meidän peliä ja sitten samalla tuo sen GoProa, niin me saadaan vasta sitten nyt illalla GoProa takas, niin sitten me ei kerätä tänään vielä sitä vanhaa videoa tekemään, niin joo. Niin meillä on nyt GoProa 2 päivää kateissa, se on ollut meille pikku miinus. Ja nyt sitten meidän viisumihomma pitää selvittää asappina. Mutta nyt me ei kerätä, koska meidän pitää lähteä pian peliin, niin me selvitään se varmaan sitten huomenna tai illalla. Varmaan illalla pakko, koska muuten tästä tulee vähän kiire. Joo. Onko vähän työlässä videoita, ja molemmat GoProt, millä on kuvattu, niin nämä on hukkunut. Toinen merenpohja ja toinen jonnekin random autonlattialla. Siis ihan sairasta, että vasta te sentään tykkäsitte siitä. Mut joo, pienti jää vastoin käymiseen, kun tämänkin olisi tietty voinut hoitaa vaikka sillä pari viikkoa sitten, niin tässä ei olisi mitään hätää. Tän olisi silti maksanut sen, mutta nyt tossa on niinku pieni ongelma, että meidän pitäisi olla joku nopeutettukin toimitus, että se tulisi varmasti ennen lentoa perille, niin kahtellaan nyt. No, keskitytään tuohon peliin, joka murehditaan myöhemmin. Murehditaan aika. No. Pelataan sitten. Skyscanner. Skyscanner. Hei, sieltä pystyt muuta laittaa sieltä minne tahansa. Oliko? Oh, laita Dembasaarista minne tahansa. Export everywhere. Onko Australia toisiksi halvin? Okei, okay, joo. Sitten Malesia. Ai, Australia on halvin. Eli Perttiin pääsee halvaan. Miksi hengi ei tykkää Pertistä? Mikä Pertissä on? Mikä Pertti on niin ylivoimaisesti halvin? Tämä tekee siis yhteensä. Yhteensä saman verran. Niin. Että tässä on nyt mahdollisuus lentää 4 tuntia Australiaa, mutta se on niinku, no se on käytännössä sama hinta niinku toi pidennys, visapidennys. Mut kyllä mä ehkä mieluummin kävisin paitsi tarviiks Australiassa olla joku visa taas, mikä maksaa. Tutkitaan. Tai Kuala Lumpurin niinku. Mieluummin ehkä pidentää visaa, kun käy Kuala Lumpurissa. Joku ainakin sanoo, että se ei ole mikään älytä. No en tiedä. Australia siisti, jos siellä ei tarvi maksaa erikseen visaa, mutta oi voi. No hyvä raivo tähän peliin, niin ei tässä ehkä raivoa meille sinne, mutta joo, ei kai siinä. Mennään nyt peliin ekaan ja murehditaan sen jälkeen. Ainakin on niinku tekemistä nyt, mitenköhän meidän bisnesluokkalennon käy, jos meidän tarvii maksaa 200 euroa, että me saadaan olla viikko tää pidemmän. Ok, pidetään teidät tilanteen tasalla, mutta vähän ikävältä nyt näyttää tämä jatko visahomma. Yes, moro. No niin, ja saavuttu. Saavuttu. Aika jännä kai kenttä. Oh, aika pieni, mutta aika hieno. Niin joo, aika hieno. Ja tää on vähän tämmönen kivallinen pehmeä tekonormi. Kyllä tässä kelpaa. Elli, elli. Saa nähdä, millainen tulee. Iso päivä. Mitä kääntö, mitä kääntö. No iso, totta kai me pidetään ääntä. Ainakin, häijän kanssa. Joo, joo. Me keksitään oma chantti. Kise, saadaanko tänään maali? Epäilen. Älä nyt. Sä liikut hyvällä jalalla tänään. Anna sitä hyvää.
Hei! Come on, kiss kiss! Killan on se Femman, se oli täysin stadion. Moi moi! Oda, moi moi! Come on, kise! Penkillä! Hullut! Eihän! Mitä? Mutta kaikki on 10 minsaa penkillä. Kisa on eka penkissä, pelaa loppupeli. Okei, okay, chilli chilli äijä. Hei, äijä pelaa seiskal! Ronaldo! Sui! Come on, ajasta varsaa hei. No kise, onks sun nesteytetty kunnolla? Ei vielä. It's a little bit different game. Small pitch. Normally it's big pitch. Now it's like a little fun little game. We will chant them, right? Come on. Come on. Come on, kise. There's no offsides, they're just gonna dump it long. Ball, ball, ball. Stay compact. Ilari, stay compact. If you run, there's no offsides. Yeah. Yay! Good job, Josh. Yeah, yeah, yeah. Let's go. Let's go, guys. Win something. Go by you. Go off. Come on, kise. Anna hanaa vaan. Hyvä yriilu. Jalalla vaan ylös. Anna hanaa sinne. Mario. Aja kise. Hyvä passi. Loistava katko kise. Hyvä sunno. Hyvä duuni. Onks kuuma pelaa? Nice. Hyvä liike. Selkeesti on ilu hinku kentälle. Hullu pommi! Äijä, 10 senttiä ohi! Hullu! Lisää lisää! Yksi highlight maali kauteen hei. 2-0 johtoa kapu. No, se on hyvä. Aika tiukkaa, tästä tulee hiki, kun tämmönen pieni kenttä, niin juoksee vaan edestä kanssa. Come on, Nick, good go. Good go. Come on, guys. Let's go. What on, man? Thank you, safe. Yeah. Ihan niinku starra se jotenkin. Oikeesti? Joo. Mut eiks silloin pelaa paremmin? No joo. Sen kyllä huomaa. Mut mun mielestä rullaa aika hyvin. Yllättävän hyvin. Pari hyvää paikkaa ollu ja itse jos se veto ois mennyt, se oli hullu. No. Oikeesti hirveä. Mä oon vaan jaloisia sikaan. Hirveen laakipommi sinne. Tuolla lähtee ihan hyviä pyssyjä. Bravo, guys! Carry, yes! What a shot, man. You good, man? Nice, well done, mate. You need some water? I'm just here to back up for you. Well done, Ilari. Ite, ite. Oi! On vähän kuumempi päivä tänään vai? Ai tuntuu kuumemmalta. Ei täällä kyllä aurinko paista. Ei paista. Se yksi äijä vaan tuli tuohon penkiin. Sä sanoit, että et niinku pyörryttää ja... Juu. Sua ei pyörrytä tai mitään? Ei, vielä. Ää, me jäi! Soija, soija! Yksi pyyri, sen mä haluun. Vois tehdä. Nice, nice, nice! Oho, etu yläkulmaa! Oho!
Come on! Come on! Ole! Well done! Hyvä jobi! Joo, joo, upea maali. Tässä alkaa väsyttää. Good luck, Lavadur! On vähän kuumempi keli. Oh, jotain tämmöstä sähäkkää, kuka pitää mennä edestä kanssa. Niin. Vähän mennään vanha mies vastaan. Älä niin, hyvä jalkaa. Mitä tästä? On kiva kattoa. On, on. Siis tää on todella viihdyttävää. Yeah. Sit kun tää kenttä on tosi hyvässä kunnossa, niin tää näyttääkin siltä, että tää niinku tatsit on parempi ja näkyy semmonen varmuus tavallaan. Tee veska on ihan hullu hyvä. Oh, se on ollut ihan sairas. Se on mielestä eka kertaa tää. En mä ainakaan nähnyt sitä ennen. Ai, eikö toi ollut viime pelissä? Mun mielestä ei. No okei. Okay. Mun mielestä toi oli sama veska kyllä. No. Mut ihan siis törkeä hyvin pelannut. Хорош! Бля, давай! Hyvä peitto, kise! Turn, turn! Yks. Time! Menon! Me! Hullu, hyvä yri! Lavi! Oh, go! Go, now, you're on. Show time. Lani! What a save. Hyvä kuti. Papa! Come on, papa! Oh no! Unlucky. Oh, let's go! Anista! Major! No, Duma! Oh! Let's go! Come on, Nick! Well done! Great goal! Abdul, Abdul! Hold on, boys. I hope you got that. Hyvä yritys! Come on, guys! Good. Yeah. Bravo, guys. Bravo, bravo, bravo. Come on, boys! Come on, kiss, kiss. Pikku tupla vee sieltä, hä? Nolla plus nolla, nolla. No se on. Once again. Hyvä tupla vee, hei. Hyvä tupla vee. Come on. Päätti jo toi 5-2. Taisi olla 6-2. My guy. My guy. This dude. Savior. Hero. See you, Nick. Drive safe, man. Yeah, man. Fine, yeah. Do you have fun? What? You had fun? Funny. Dodi heitti sen paidan meitsille. Bless. Se on nyt väärinpäin, mut hei, bless. Come on. Let's go, Dodi. Okay, baby. Joo, suihku nukkui aamulta. Jää, Dodi paina hommi. What? Haamu. Yep, yep. Hey, thank you very much. Have a good night. What up? Täällä ollaan taas. Joo, joo. Täällä ollaan. Joo, mennään. Mä otin purrin sulle valmiiksi. Hei, kiitos, kiitos, kiitos. Maistuu. Tässä ollaan. Koti on tuolla, niin... Eiku, ei tossa tuolla. Vajanko? Tuolla. Tuolla. Ai, ole hiki. No, siis mulla on ollut koko illan ihan törkeä kuuma. Mä en päässy niinku pois. Mä otin tän pois koko ajan. Mä pitin tätä mun pyyhkeenä. Mä otin, että aah. Help me. Käytin tossa matsin jälkeen kattava auringonlaskuun ja nyt himaa. Hyvä päivä. Hyvä päivä.
nähdään ensi videossa. Eli varmaan huomenna. Yes, moro.